Terve. Tuli tämmönen läjä tota salaojan hiekka tuli. Joo, vaihdetaan salaojat tota. Tai korjataan ne vanhat tuon talat ympäri. Tässä on peräsikä kousikko ja siitä on vienyt sinne soraa ja hakenut maata. Käsipeli. Tässä on niin jyrkkä mäki, että tähisyki. Pikkuperä pakki on päällä ja tyhjä käy. Tuommoinen päin tynkä esitys videolla täällä. Se on aika jyrkkäkin. Kittu kun tulee. Tulee ja onneksi on jarru tullut. Tämmöset. Tästä kaivettiin maata pois ja tuohon tuli se putki tuolta. Nuo laatat laitettiin uusiksi. Tämähän on tämmönen täällä sisällä. Ja sitten tuota... Sitten niin... Homma jatkuu tänne. Tänne ja tuonne semmoinen. Tehtiin tästä vähän tätä maata. Tuo pitäisi varmaan vielä jotenkin ottaa. Noinen, katsotaan mitä. Sitten vaan menen. Ottakaahan hetki, kun mä saan sen kameran. Mennään tuolla vai sitten. Käsijärvi poikki. Joo. No niin. Tuo jarruna ohjata tuosta. Tää menee muuten ihan näin. Narisee tuolla joku rotuntaa. Se etukehdon akseli kuiva. Pitäis rastua. Mitä ilmeä se. Mutta hei, ei mulla nyt tämä kummempaa asiaa tässä nyt on.
tämmöstä kesää vaan teille kaikille. Tämmöstä kun palaillaan. Kiitos kun katsoit.